Kiitos Miina, ja loppuun sitten vielä aika hellyttävä eläinuutinen. Niin, mäyräkoirista. Mäyräkoirat ovat tunnetusti vaativia koiria ja jotkut mäyräkoirat aivan erityisen vaativia, kuten Urpo Armas Helsingin Vuosaaresta. Urpo tykkää ulkoilusta, kunhan vauhtia on 60 kilometriä tunnissa. On kaksi tapaa ulkoiluttaa Urpo Armasta. Ensimmäinen on niin kutsuttu perinteinen ulkoilutus, eli kävelylenkki korttelin ympäri. Urpo Armaan mielestä tämä on ehdottoman tylsä valinta. Toinen on niin kutsuttu venäläinen moottoripyöräulkoilutus. Tämä on huomattavasti enemmän Urpon mieleen. En ole ennen nähnyt kyllä tollaista mäyräkoiraa. Niin, tää on vähän spesiaali. Se on ollut meillä mukana ihan pennusta asti veneessä ja sitten me ollaan kumiveneilty ja se on aina tykännyt vauhdista. Ja mä oon yrittänyt joskus työntää sitä tuonne jalkatilaan, mutta ei se siellä pysy. Et kyllä se tähän haluaa. Eli Urpo haluaa nähdä ja olla mukana? Kyllä nähdä ja olla mukana ja haistaa tuolta reiästä. Katsoo muita koiria koppavasti. Se tietää arvonsa. Kyllä. Onko Urpolla joku tietty sellainen lempinopeus? 60 on semmoinen Urpon vauhti. Se on ihan rento. Sen takia mä joudun pitää toisen käden kiinni, koska sehän menee kurvissa ihan. Se on ihan rötkönä, ettei se jännitä ollenkaan. Urpo on tommonen tosi mies. Kaikki mistä kuuluu pauketta ja ryskettä ja menee lujaa, niin se on Kyllä. se. Kun se on vähän laiskan puoskea, niin ei tarvitse kävellä. Mitähän se tämä meidän toinen Urpo olisi sanonut tähän? En tiedä, mutta tällä Urpolla oli ainakin ihan hyvä maku näiden menopelien suhteen, eikö vaan? Kyllä. Ja lisää tosimiehiä tulee kohta tulosruudussa sään jälkeen. No niitä